Tervehdys kaikille! Nyt seuraakin varsin mielenkiintoinen arvostelukombo. Eli mulla on tässä tänään nytten päällä ja videolle tulee tutkailtavaksi Varustelekan Jämä Luhka. Ja kun siirrytään yhtä kerrosta alemmas, niin täällä on UF Pro:n Ace Winter Combat Shirtti. Eli kaksi äärimmäisen erilaista ja eri maailmoja edustavaa tuotetta. Mutta kuten naamasta näkyy, niin olen tosi tyytyväinen molempiin. Todella innoissani tästä kombinaatiosta ja näistä tuotteista. Ja haluaisin tähän alkuun vähän kertoa, että mitä varten nyt päädyin tekemään tämmöisen tupla-arvostelun. Tässä kiteytyy nyt se mun oma varustefilosofia oikeastaan ja tässä retkeilyssä ja muutenkin. Että mä en halua olla millään tavalla kiinni jossain yhdessä koulukunnassa, että tehdään pelkästään ultralightia tai armeijaylijäämää tai bushcraftia tai jotain, en tiedä, muodikkaita, värikkäitä retkeilyvaatteita, pelkästään niitä käytän, vaan mä haluan käyttää sitä, mikä toimii mulla, mun käyttötarkoituksissa, tuntuu hyvältä. Ja tässä se homma nyt oikeastaan, tässä se nyt tiivistyy. Ylijäämä kankaasta, villasarka kankaasta tehty, mikä materiaalinakin aivan loistava, mutta ehkä vähän harvemmin tänä päivänä enää näkyy ja uusiotuotantona sitten Varusteleka tehnyt. Ja siihen taas ääretön kontrasti tämmönen supertekninen, jopa niikon viranomais- ja sotilaskäyttöön suunnattu taistelupaitahan se kääntyy, combat shirtti käytännössä. Eli miten nämä kaksi voi olla yhdessä ja millainen häväistys se on, että ne on samaan aikaan mun päällä, niin sitä en tiedä, mutta toimii aivan mielettömän hyvin. Ja lähdetään tässä vähän nyt katselemaan, että miltä tää luhka näyttää ja siirrytään sitten eteenpäin. Eli Varusteleka Jämä Luhka ensinnä käsittelyyn. Ihan pari sanaa luhkasta, mistä tämmönen vaate tulee, niin nimi ja tämä malli ehkä enemmän tuolta Pohjois-Suomesta saamelaisilta ja edelleen siellä käsittääkseni saamelaisilla itsellään käytössä, mutta pikkasen on alkanut näkymään myöskin ihan tällaisille tavan tallaajille myynnissä olevia versioita, eli ei ole mikään kansallispuku tai tällainen siis, vaan heiltä lähtöisin oleva tämä malli. Toisia vastaavia löytyy esimerkiksi tuolta vanhasta Karjalasta, niin siellä tunnettiin nimellä Kukkeli. Laitan tuohon pari kuvaa näkyviin, mitkä tai monesti on mullekin tullut vastaan nämä kaksi kuvaa. Et se on ehkä tommonen pelkkä lainittu huppu. Siinä missä tämä luhka, kuten näkyy, niin on jo sitten huomattavan kokoinen vaate, joka peittää koko ylävartalon. Materiaalin mainitsinkin tossa, eli se on Puolustusvoimien vanhaa sarkaa, eli siis villaa tietynlaista ja hyvin jämäkkä, raskas materiaali. Tää koko vaate painaa noin kilon, vähän reilut, eli tämän kanssa kun täällä talvessa metsässä rymyää, niin ei tarvitse kyllä pelätä, että mikään oksa tosta reijän tökkäisi läpi. Eli oikein jämäkkää kangasta ja koko on varsin reilu. Mä oon melko iso kaveri itsekin, eli niin kuin näkyy, niin kädethän mulla tulee aika pitkälle täältä, mutta toisaalta se ei haittaa nyt etenkään tällä kombinaatiolla, mikä mulla nyt on päällä. Takaa hyvin simppeli. Ja hirveästi mitään merkintöjä ei oo. Tuo Jämä-logo tosta löytyy. Ja huppu. Just mukavan kokonen, ei oo mikään hiippalakki, roiku silmillä. Ja kaulus nousee aika ylös, suojaa ton kaulan ihan kivasti. Ja jälleen yksi asia, mikä tässä mun vaatekombinaatiossa nyt korostuu, on se, että tässä alemmassa paidassa, mikä on itsenäänkin tosi hyvä, niin siinähän tätä huppua ei ole, eli tästähän sen saa. Ja villa tietysti materiaalina tunnetusti hyvä.
märkänäkin pitää sen noin 80% siitä eristävyydestään ja mikään vedenpitävä vaatehan tää ei oo, ja tää on talvivaatteeksi itselleni ajateltu, että jos nyt tulee jotain lunta ja muuta, niin kyllähän nyt siltä suojaa ilman muuta. Oikeastaan ainoa mainittava yksityiskohtani on täältä helmasta löytyä tämmöiset puikulanapit, mitkä kun laittaa kiinni, niin tähän tämmönen eräänlainen hihansuu muodostuu, mutta Luhkahan voi käyttää tietysti tätä kyseistä mallia ihan kokonaan aukinaisempana, mutta itse tykkään kyllä näistä napeista, että jos tuulee ja muuta, niin tää ei sitten lepata ihan missä sattuu, vaan se pysyy tuossa vähän paremmin kontrollissa ja kädet on sitten koko ajan esissä, jos tekee niillä jotain. Ja esimerkiksi noilla vaellussauvoilla kun kävelee, niin homma toimii tosi hyvin. Tää ei ole millään tavalla rajoittavan tuntunen vaate. Ja alle mahtuu pien päiväreppu. Et ehkä toi mikä mulla nyt tänään on, niin siinä on toi makuupussikin vielä ja muuta, niin sen kanssa se alkaa olla vähän niin ja näin, että miten järkevästi se tuossa selässä sitten kulkee. Tällaisen vaatteen idea ehkä on se, että tää on hyvin ilmava, mukava istuessa ja muuten suojaa tosi hyvin sitten melkein kokonaan, vaikka on passissa tai sitten ihan vaan nuotiolla tulistelemassa. Ja nyt kun nuotiosta mainitsin, niin toinen taas asia, mikä tässä kombinaatiossa korostuu, niin tässä päällä kun on nyt tää sarkakangas, niin tämähän ei ole moksiskaan, jos tuohon pikkasen jotain kipinää lentää. Siinä missä tää on alempi paita, paljon teknistä materiaalia ja muuta, niin se ei sitten ihan niin hyvää välttämättä tykkää siitä nuotion lähellä istuskelusta. Et tää tavallaan myöskin suojaa sitten alempaa vaatetta. Nyt ei valitettavasti ole kuin semmonen muutama aste pakkasta tänään, niin en ole hirveästi päässyt vielä kokeilemaan, että miten hyvin tää toimisi tuollaisessa pidemmissä siirtymissä liikkeessä. Eli tavallaan sen takia, kun tää on näin ilmava, että hengittääkö se varmasti niin hyvin sitten jatkuvassa fyysisessä suoritteessa. Et nyt on oikeastaan, kun on vaan muutama aste pakkasta ja ei ihan hirveästi tuule, niin tännekin niin kävelin toi reppuselässä silleen, että mulla oli vaan repun päällä tää sitten sidottuna siihen ja vedin tällä pelkällä UF Pro:n paidalla. Mutta tälleen nyt kun paikalla on, niin tää on huomattava ero, kun tää on tässä päällä, ja etenkin jos vähän meinaa tässä tällaisella aukeammalla paikalla tuulla tuohon niskaan, niin ei muuta kuin huppu päähän, niin elämä on taas paljon parempi. Eli ei missään nimessä mun mielestä edes on niinku mitenkään tökerön näköinen. Jos ootte kattonut joskus varustellekan blanket shirttiä, mikä on myöskin vastaavasta kankaasta tehtyjä malleja saatavilla, niin se oli ehkä pikkasen liian rivo omaan käyttöön. Ja mulla ei ehkä vaatetuksessa ollut semmoista sopivaa paikkaa, milloin mä nyt tartteisin just sellaista. Mut sen sijaan tää on aika simppeli, siistit leikkaukset, ei mitään, tää on kuin kotona täällä metsässä tämä vaate ja oikein niikon suomalaisen retkeilijän näköinen. En tiedä mitä muuta sitä sanois. Mun mielestä tosi siisti, simppeli, hyvä vaate, tekee kaiken mitä sen pitää ja ei oo hirveästi mitään mikä voisi mennä rikki ja napakat materiaalit. Niin hintaa 75 €. Hankala sanoa nyt, että onko se paljon vai vähän. Saattaa ehkä kuulostaa paljolta, kun on näin tosiaan yksinkertaisesta tuotteesta kysymys, mutta ei välttämättä. Tää on pari kertaa taisi olla myyty loppuun ennen kuin mä kerkesin tilata omani, että ilmeisesti ei ole liikaa sitten. Mut siirrytään eteenpäin seuraavaan kerrokseen. No niin, eli luhkan alta paljastui toisenlainen harmaa vaate, eli tää on UF Pro:n valmistama Ace Winter Combat Shirt. UF Pro valmistaa siis erinäköisiä vaatteita ja varusteita lähinnä tonne sotilas- ja viranomaiskäyttöön, mutta kuka tahansa muukin voi niitä ostaa ja Suomessakin itse asiassa taitaa muutama kauppa niitä myydä. Tän tilaisen suoraan valmistajalta. Tää on ihan uusi vaate heiltä, tuli tuossa viime vuoden loppupuolella myyntiin. Ja tää on tuohon luhkaan ja oikeastaan mun muihinkin vaatteisiin ja muihinkin takkeihin verrattuna niin todella, en tiedä onko suomen kielessä vastinetta
mainetta englanninkieliselle termille over-engineered. Eli sen takia käytännössä itse kutsun tätä superpaidaksi, koska tässä on niin paljon asioita, mitä tapahtuu tämän paidan alueella, että mulla on ihan tuossa muistilista sitä varten, että voin käydä ne kaikki sitten tässä läpi ja vielä sellaisessa jossain järkevässä järjestyksessä. No lähdetään vaikka materiaaleista. Tässä on monta erilaista materiaalikombinaatiota. Käytännössä valmistettu siten, että tämä hengittää ja pitää tuulen ulkopuolella, mutta myöskin on vähän vettä hylkivä, ei täysin veden pitävä, mutta vettä hylkivä vaate. Eli talvelle mun mielestä ihan riittävä kombinaatio. Et jos mulla on pelkästään tää päällä ja tulee vaikka vähän räntää tai jotain muuta, niin ei sitten ihan saman tien mene ainakaan läpi. Tässä on esimerkki näistä materiaalieroista on se, että tää on hyvin tämmönen sileä tästä edestä ja tämmönen pikkasen kahiseva, mutta sitten täällä sivulla löytyy tämmöstä venyvää kangasta. Hihat taas on ihan toisenlaista ja tuntuukin paljon paksummalta ja Cordura-vahvikkeet tuolla kyynärvarsissa. Käytännössä materiaaleina on G-loftia ja tietynlaista merinovilla sekoitetta täällä hihoissa, eli hihat on tehty vähän lämpimimmiksi kuin tämä torsoalue. Ja hihoissa on myöskin yksi mun suosikkiominaisuus, eli ne tosiaan tulee tonne kämmenelle ja molemmista ranteista löytyy vielä aukot kellolle tai mille tahansa muille rannetietokoneille, mitä nyt sattuukaan olemaan. Kyynärvarsista löytyy vetoketjutaskut, ihan reippaan kokoiset. Mulla on yleensä avainta ja muuta niissä sitten. Sen lisäksi isot taskut myöskin tässä ylempänä kädessä. Nämä on huomattavasti sitten jo isommat. Tonne menee puhelin, isokin puhelin pystyy. Ja näistähän löytyy tietysti, kun tämmöiseen sotilashenkisemmästä vaatteesta kyse, niin taas tää todella iso tarrapaikka molemmilta puolilta. Ja siihen on laittanut tuommoiset heijastimet vaan kiinni molemmille puolille. Johtuen ihan siitä, että mä käytän tätä paitaa jonkun verran nyt, kun on käynyt fatbike-lenkeillä talvella, niin tämähän toimii siinä myös todella hyvin. Semmonen yksityiskohta vielä noista taskuista, että näette tuon harmaan neliön tuossa, niin siitä itse asiassa pääsee laittaa vaikka kynän tuonne sisälle ja neliö on just siinä sen takia, että tuo sitten ei tarraa kiinni mihinkään tähän näin tai reviä muuta kuin kuluttaa kangasta, että sen saa siihen ihan kätevästi. Eli tämä vaatehan on tarkoitettu siis kovaan fyysiseen rasitukseen ulkona silloin, kun mittarissa on pakkaslukemat. Ja tämähän on tietysti hyvin vaativa kombinaatio, kun pitäisi samaan aikaan pystyä sitä kehon tuottamaan hikeä ja kosteutta siirtämään ulospäin, pitämään henkilöt tarpeeksi viileänä, mutta tarpeeksi lämpimänä myöskin sitten samaan aikaan ja suojassa näiltä elementeiltä. Ja tämä pyrkii vastaamaan siihen haasteeseen sitten useammalla eri tavalla. Eli yksi on se, että tässä on erilaisia materiaaleja vähän eri paikoissa. Kuten mainitsin, on sitä vähän paksumpaa merinovillaa ja muuta hihoissa ja muuta on ehkä enemmän keinokuitua. Ja sen lisäksi tässä on hartioissa ja yläselässä semmoiset 8 mm paksut Airpack-insertit. Ja nämä nostaa tätä vaatetta pikkasen irti siitä sun alemmasta kerroksesta, mikä mahdollistaa sen, että siellä on enemmän ilmaa välissä, joka taas sitten eristää tietysti lisää. Mutta jos tuntuu, että aktiviteetti on tosi kovaa, alat hikoilee enemmän, niin kainaloista löytyy todella pitkät vetoketjut, kaksisuuntaiset. Ja tässä vaiheessa kun nämä avaa, niin käytännössä nämä insertit mahdollistaa taas sen, että se ilma myöskin kiertää tuolla vaatteen alla, koska vaate on pikkasen irti tosta kehosta. Ja kuten huomaatte, täällä on taas tämmönen yksi yksityiskohta lisää, eli keskellä tätä aukkoa on tämmönen verkkokangas, mikä mahdollistaa sen, että tämä vaate pysyy kuitenkin niinku ryhdikkäänä ja hyvin tossa kainaloalueella, vaikka ne vetoketjut onkin auki. Eli taas on mietitty vähän pidemmälle hommaa.
Ja tietysti kolmas asia, sit mitä nämä pehmusteet tekee, niin no, ne pehmustaa. Eli jos sulla on vaikka tommonen reppu selässä, niin vähän helpottaa hartioita ja yläselkää sitten. Mä en tiedä näkyykö se nyt siinä miten selvästi, mutta tällä alueella se käytännössä on se insertti. Ja tää mahdollistaa sen, että oli se sitten aktiviteetin tason minkälainen tahansa, niin tää toimii aika hyvin, kun pitää sen tuulen, mikä on tietysti tosi paha, niin sen ulkopuolella. Ja sitten kun alkaa hikoilla enemmän, niin voi avata joko tänne kylen suuntaan vetoketjuun tai sitten käden suuntaan tai molemmat kohdat auki. Ja tää toimii myös tietysti ton luhkan kanssa, koska se on alhaalta kokonaan avoin, niin jos tuntuu, että tarvii sen luhkan, mutta haluaa silti vähän viilentyä, niin nää voi silti avata ja ilmankierto pelittää oikein hyvin. Sitten kun siirrytään pikkasen eteenpäin ja ylöspäin, niin kuin näkyy, tää on tämmönen ehkä vähän anorakkimaisempi siinä mielessä, että ei ole keskellä pitkää vetoketjua tuossa, vaan jos menee yksi ylhäällä, joka tulee tänne sivuun, ja tääkin on ihan mietitty loppuun asti silleen, että se tulee tänne sivuun siksi, että jos tähän laittaa niin kuin toisen takin vielä päälle, sanotaan vaikka kova kuori tähän päälle, jos on vetskari keskellä, niin sit sulla ei ole kahta vetoketjua tässä päällekkäin painamassa tuot kurkkua, vaan tää alempi on täällä vähän sivussa. Kauluksesta löytyy myös kiristys, mutta vaikka sitä kiristää, niin tää lähinnä menee silleen ruttuun, että se ei varsinaisesti vedettä kaulaa kuitenkaan niikottaa tätä kaulusta ihan umpeen, ja sitä varten mäkin käytän tämmöstä puffia tässä näin itse vielä, että varmasti saaton kaulan hyvin suojattua. Et se on aika löysä. Kontrastina tuohon luhkaan, että siinä oikeastaan se pääaukko on tosi tiukka, että jos sulla sanotaan, että hatun koko on 60, niin siinä ei välttämättä sitten pää mene enää kyllä siitä lävitse, että jos sitä arvot, niin kannattaa käydä kokeilemaan, jos suinkin mahdollista myymälässä. Ja kerta näistä koosta puhutaan, niin tää on myöskin semmonen, mikä jos meinaat tilata ja et pääse missään kokeilemaan, niin kato tosi tarkkaan heidän nettisivuiltaan se koko taulukko. Nimittäin tää on 2XL, tää mikä mulla on nyt päällä. Ja mun normaali vaatekoko on semmonen L tai XL. Eli mulla ei ole ikinä ollut mitään vaatteita, mikä olisi näin iso, mutta tää oikeastaan mun mielestä ainakin ihan hyvin istuu ja hyvin sopii ja tosiaan 2XL ja ihan suoraan koko taulukon mukaan otettu, eli sen kanssa tarkkana. Semmonen juttu tosta kun lunttasin, niin piti vielä mainita, että käsittääkseni ainakin nämä hihoissa oleva materiaali, niin UF Pro:n mukaan siirtää kosteutta 800 kertaa paremmin kuin perinteinen puuvilla. Eli on ne jotain siellä kyllä laskenut ja mittailu ja tehnyt varmasti oikein. En yhtään epäile tietysti. Siinä mun kerrospukeutumisvideossa mainitsinkin siitä, että puuvilla on ylipäätään aika huono materiaali ihoa vasten, etenkin talvella. Niin tässä on 800 kertaa parempi, ainakin jos katsotaan sitä kosteudensiirtokykyä. Mutta sitten tietysti se, mikä varmasti askarruttaa tässä vaiheessa, että mitä tällainen lysti kustantaa. No, halpaahan tämä paita ei ole, se on ihan selvä. Tuossa yritin miettiä, että onkohan peräti kallein vaate, mitä mä oon ikinä ostanut, jos ei vaelluskenkiä oteta mukaan. Eli tää on semmonen noin 200-210 € hinnaltaan tämä paita. Mikä on tosi paljon. Mulla ei ole tapana ostaa näin kalliita vaatteita, mutta parempi ehkä nyt taas tässä ottaa esille se, että köyhällä ei ole varaa ostaa halpaa ja osta kerran ja itke kerran tyyppisesti, että tarkoitus on tätä käyttää monta tulevaa talvikautta vielä, ja mä käytän tätä myöskin tosi aktiivisesti muuallekin kuin vaan tämmöisessä vaellustouhussa, eli tosiaan siellä fatbike-lenkeillä ja milloin tahansa muuten ulkoillessa, niin tää toimii todella hyvin. Mulla ei ole siis tän alla mitään muuta kuin tämmönen tekninen aluspaita, ihan ohut tämmönen, ei mitään muuta. Pikkupakkasilla menee ihan tällä kompolla, ja sitten jos pitää enemmän aikaa olla paikallaan tai on vähän kylmempi, niin sitten tähän ehkä vielä joku lämpimämpi, kuten varustelikaan jämäluhka niin päälle, niin alkaa taas tarjota ulkona. Sellainen tupla-arvostelu nyt sitten tällä kertaa, eli
Varustelekan jämä luhka UF Proon Ace Winter Combat Shirt. 2 eri maailmaa kohtaa, mutta mun käytössä toimii äärimmäisen hyvin. Hauskana huomautuksena mutta täällä loppuu vielä, että pistin joku aika sitten kuvan tonne Instagramin puolelle, missä vähän tiisasin ehkä tätä paitaa ja niin kysynkin siinä sitten kuvatekstissä, että osaako joku arvata, että mistä on kysymys. Ja 2 eka arvausta mitä tuli, niin toinen arvasi tämän UF Pro -pajan oikein ja toinen vieläpä sanoi, että olisikohan Varustelekan jämä luhka kyseessä. Ja onneksi olkoon molemmille. Molemmat meni täysin oikein. Mutta sellaista. Mä lähden jatkaa tässä talvipäivän viettoa täällä ulkosalla ja kerrohan sun ajatuksia kommenttikentän puolella näistä 2 tuotteesta, että mitä mietit. Mielelläni vastailen siellä vähän tarkemmin kysymyksiin sitten näistä. Ei muuta kuin ensi kertaa. Morjes!